Emusta puhuva. Mitsubishi Evo 6 sieltä myöskin Hanelankosken urheiluautoilta edustava huoltoasentaja. XL1 viime vuodelta, mutta ajoi tuolla Toyota Mr. 2, MR2, joka on täällä nyt tuolla nuorten luokassa. J-Toika Koy, Kiviainettiin, Myltek, teollisuusputkistot, ASTL, JFD, Hanelankosken auto ja Ringas noita yhteistyökumppaneita. Korsun Pekka tulee sieltä, eli Pekka Keski-Korsu, Raahen urheiluautoilta, Mitsubishi Lancer Evo 9, ensimmäisen kierroksen huima aika, 2:08.57. Pitääkö tuo aika? Pekka tulee kyllä varsin kepoisen näköisesti tuohon keskialueelle. Mies laskee siellä edellämenijöiden nostaman lumipöllyn seassa, tulee viimeisen päälle vauhdikkaasti. Tuo oma kuljetusliike Korsu Oy muun muassa yhteistyökumppanina heille ja siellä Raahessa ovat ne järjestelemässä kovasti Raahen kisaa. Kunnen Nisulla tulee sieltä. Veli Nisulla Korpelahden urheiluautolla. Mitsubishi Lancer oli 10 ensimmäisen kierroksen jälkeen yleiskilpailussa luokassaan 9.23.51. Yrittäjät Korpelahden urheiluautolla. Mitsubishi Evo 4. Suomen työkaluhuolto Oy. Koneistuspalvelu Nisulla. Kuljetusliike H. Mäki. Hänellä yhteistyökumppaneita. Sitten Janne Huupponen. Numero 26. Huupponen laskee siellä Rantasalmen maanrakennus. Huupponenhan oli ensimmäisen kierroksen 7. nopein 2.19.